Hyvää huomenta päivää ja tervetuloa Vlogin pariin. Miksi mä teen Vlogin? Koska mä haluan testata videokameraani. Miksi mä haluan testata tästä? Koska mä voin. Kerrankin mun ei tarvitse arvailla web-kameran kautta tai jotakin, niin ja nyt kun mulla on tämmönen halpa, hyvä, riittävä videokamera minun käyttöön, niin niinpä minä nauhoitan tällä Vlogin tällainen. Älkää kysykö leivän pahtimista tosta. Mulla oli nälkä ja mä pelasin kaverien kanssa, niin mä tuon leivän pahtimen tohon. Ei ole OPH Nordican sponsoroima, mutta ei haittaa, jos haluatte sponsoroida. Joo, se on OPH Nordican. Mutta siis aivan mahtavaa teille kaikille. Tätä on tullut paljon lisää. Mulla ei ole mitään haju, mitä mä tekisin 11 111 ihmisen tilaajaspessuksi. Joo, ja mä tiedän, että olta huittu tästä hammas. Mulla on hammaslääkäri kammo. Mua ei saa sinne hammaslääkäriin muutakaan vahvasti tainnutettuna. Mikäköhän merkki? Ai, tässä on kasvojen tunnistus. Ihanaa. Voitte katsella, kun mun naama peilaa. Mulla on kuulokkeet päässä, kun mulla on tuolla vähän asioita taustalla käynnissä. Hiukset pitäisi leikata. Jee! Ja hammas pitäisi kyllä joskus hommata takas. Eiköhän se joskus meikäläisen aivot voita sen pelon. Hiukset pitää ajaa, niin kuin mä sanoin, ja lasit on harvinaisen puhta. Parran sänkä on tullut jo takaisin. Ihanaa! Mutta sillain tällainen, mä toivoisin vähän tältä ideota, mitä mä teen 11 000 tilaajan videona. Mulla ei pienintäkään hajuu. 11 111. Siis tilaajan spessuna. Mulla ei vieläkään mitään ideaa. Mä oon saanut jotakin room touria sun muuta. Tällaista pientä. Mitä vaan saattaa mun suusiivaus loppu, niin sitä vois harkita ja koneen sisällä vilikasua ja kaikenlaista tällaista pientä, mitä mä en oo tehnyt. Pitäis vaan johota kaikki laittaa tuolta koneesta kuntoon ja saada uusi näytönohjain ja se on semmonen vähintään 200-400 tikki, niin sitä ei työttömänä ostelakaan ihan tosta vaan. Mulla oli jotakin asiakin, mutta kun mä unohdin. Sori, mä katsoin, että onko mulla vieläkin... Mulla on vieläkin tämmöisiä dubstep-koneita täällä. En tiedä, erotatteko. Tämäkin on dubstep-kone, jos oikein muistan. Täällä on ihan modemi. Hei, mulla on tällaisia kaapit täynnä, tämmöistä vanhaa tavaraa. Mikäköhän tämä on? Telestyrelsen Statte for Telefaten modemi. Kyllä. Eli tääkin taitaa olla näitä vanhoja puhelinmodemeja. No, taitaa vieläkin yksi löytyy täältä. Mikäs tää on? Näitä ohjain. Wuhuu! Nyt mä olin jo lähellä kameraa. Ja, lisää verkkokortteja. Herra jestas. Modemi tämäkin. Ei, tää on verkkokortti. Tää on ihan verkkokortti. Kait. Soulaini. Mä itekään tiedä mikä tää on. Mutta hei, mä toivoisin teiltä vähän ideoita tuohon mitä mä tekisin teille 11 tilaajan 111 spessuna. Asuntotouri ehkä voisi olla. Vähän miettinyt, että kävisin kuvailemassa tuolla Oulaisissakin vähän paikkoja ja... En tiedä. Mä tarvisin vaan silloin kuvaajaa. Minun pitää kysellä vähän joku kaveri minulle kameran kanssa pyörimään. Eikö kihana? Tää voi tulla samana päivänä. Tämä tulee varmaan samana päivänä ulos, kun mulla tulee nelinmaailma. Mä tiedän, että se nelinmaailma kirjoitetaan maailma, mutta se onkin nelinmaailma. Se ei ole maailma, vaan se on maailma. Plus kaikki kiinnittää huomiota siihen väärinkirjoitukseen ja klikkaavat sitä, että voivat tulla sanomaan, että heitä on väärinkirjoitettu. Eli onkohan se nimi sitten clickbaitti? On. Olkoon. Mulla oli jotakin järkevääkin tähän vlogiin. Mä oonkin tosi järkevän näköinen varmasti. Olikohan mulla on ihana seksihattu jossakin tässä käy ulottuilla. Ei oo.
Joo, siellä tyhjä telkkiä sun muita menossa tuonne hyllylle. Meikö resus laittaa? Mä olen laiska poikamies. Mutta hei. Antakas mulle ideota siihen jotakin siihen spessuun ja turha kysellä sitä hampasta, josta katsotte videon, mutta saatte vastauksen. Se on mennyt. Mä oon sitten mun hammaslääkäripelon takia ja se olisi varmaan muuten korjattu tuo etuhammas. Mutta minä pelkään hammaslääkäriä enemmän kuin korkeita paikkoja. Ne ovat minun 2 pelkoa, niin herraistas. Sitä yleensä aina tulee tehtyä näin kesässä jotakin järkevääkin, mutta mun järkevyydet on täysin loppu. Koko! Muuten, juhannus tulossa. Juhannus on ensi viikonloppuna. Loikaa kiltisti. Jos käytte naisissa, eli olette sen ikäiset, että tiedätte jo mikä on nainen. Muistakaa kumi, ehdottomasti. Kumi. Muuten tulee pikkusia lapsosia ja sitten teillä onkin ainakin 18 vuodeksi tekemistä, mutta itse asiassa pitää huolehtia lapsesta 21 ikävuoteen asti. Eli teidän seuraavat 21 tulevaa vuotta on suunniteltu valmiiksi. Sen jälkeen. Ja pojat. Ja jos käy vahinko juhannuksena. Älkää kuule paetko, vaan huolehtikaa. Se on myös teissä vika. Missä se zoomia? Hihi! Mä en yllä zoomille. Vau. Tarkenna. Kyllä minulla on siniset silmät. Ja lasit ovat näköjään painaneet nenäni hyvin punaiseksi. Nyt otetaan zoomi poispäin. Missä se on, perkule? Ja nyt kaikkia pelottaa, kun mä katselen tätä näin läheltä. Mulla on vähän opettelemista tämän kameran kanssa. Olisin mä voinut tostakin näytöstä zoomailla. Mutta hei! Ideota vlogeihin. Mä haluaisin tehdä tällä enemmän vlogeja vähän. Ja spessuja. Pelivideot. Varmaan toivon mukaan ne hintelee Bioshock Infinityä tuossa nauhoittelemaan. Mä vähän siitä on suunnitellut sarjan. Mä olen pelannut sen läpi, joten siinä ei tule yllätyksiä mulle. Mutta mä haluan pelata sen teille videollekin. Mä toivotan teille aivan mahtavaa juhannusta, mahtavaa kesää. Muistakaa tykätä, jakaa, kommentoida. Ja jos oot eksynyt tänne mun kanavalle mun pärstän takia, eli olette nähneet mun pärstän videon kuvauksessa ja olette tullut katsomaan sitä. Tervetuloa, mutta mä olen huolissa, että mun pärstä veti teidät tänne. Wow. Mutta se on nyt 4. Moikka moi, muista tykätä, jakaa, kommentoida. Jos olet uusi kanavalle, niin muista tilata. Minähän tykkään sitä, kun te painatte. Se on tuolla alla se tilaa-nappi. En sitten tiedä, miten on puhelimilla. Se vähän niin tuntuu puhelimesta riippuvan. Niin painakaa sitä tilaa-nappia. Se on ainakin PC:llä kattoessa, se on tuolla alla. Ja nyt super hyvä. No niin, nauhoitus, lopu. Hyi. Lukassa, nappi, tuolla.